Tervepä terve, Periskooppi. Nythän on maailmalla menossa semmoinen juhlaviikko nimeltä Awesome Games Done Quickly, mikä tarkoittaa sitä, että pelataan läpi laatupelejä mahdollisimman nopeassa ajassa. Ja me päätettiin antaa tämmöinen ihan oma kontribuutio tälle juhlaviikolle, tällaisen kotimaisen mobiilipeliklassikon kautta. Kyseessähän on tietenkin, no mikäpä muu kuin Paavo Väyrysen Presidenttipeli. Kyseessä on tämmönen hyvin isänmaallinen Paavo ja Vuokko-aiheinen muistipeli. Se siis yritetään etsiä kahta samanlaista kuvaa. Katsotaas miten peli sujuu. No niin. Peli päättyy ennätysaikaan 27 sekuntia. Kyllä Paavo olisi nyt ylpeä.